Huhu. Tse, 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 tse. No niin. Täällä Anneli, Vapaan kentän toimittaja, on lauantai-päivänä kauniissa tehdasteatterin ympäristössä. Tänään täällä on jännittävä tilanne, koska muut ihmiset ovat yleensä viikonloppuisin vapaalla, mutta täällä raadetaan. Täällä on tulossa ensi-iltaan Timo Väntsin, itse teatterijohtajan ohjaama näytelmä, vaihdokas, joka kertoo jännittävän tarinan Peikkolapsesta. Mennäänpä kurkistamaan sisälle, mitä täällä oikein puuhataan. Täällä pöydän ääressä on näyttelijäseurue ja itse ohjaaja herra tuolla noin. Hei hei. Kuka on pääroolissa? Vaihdokas Peikko. Peikko itse on pääroolissa, hän on tuolla salin puolella, mutta tässä on meillä sitä Peikon äitiä esittävä Kati-Keski-Hannu, joka on Ingrid. Hei vaan. Ja tässä on näyttelijä Janna Haavisto, joka esittää monia rooleja. Hän on muassa kylän pappi ja sitten on kertoja. Hei. Ja sitten meillä on täällä Alma Rajala. Hän on siellä Peikon takana. Ja sitten meillä on myös metsästäjän rooli. Jännittävää. Nähdäänkö esityksessä siis nukkehahmoja? Kyllä, siinä on nukkeja. Ainakin 2-3 kappaletta. Jaha, mitenkäs nämä nukkien ammattiliittoasiat, nehän ovat ilmaista työvoimaa. Me yritämme pitää heistä hyvää huolta ja sillä tavalla... Poikki. Niin. Herkkuja on annettu ja Herkkuja annetaan ja silloin hiiriä ja putsaamme heidän tukkansa, kampaamme heitä ja... Pidetään puhtaana ja hellitään. Kiinnostavaa. Anteeksi. Ymmärsin, että esitätte tässä näytelmässä pääroolia. Miten olette valmistautuneet tähän roolisuoritukseen? Onko harjoituskausi ollut raskas? Hän kommunikoi varsin erikoisella tavalla. Oletteko ihminen vai peikko? Se söi sen hiiren. Vieressäni seisoo nyt Timo Väntsi, teatterin johtaja ja esityksen ohjaaja. Oli miten kiva, että pääsimme tänne näin viikonloppuna seuraamaan näitä harjoituksia. Onko tämä nyt se esiintymis kautta harjoittelutila? Kyllä, tässä on tehdasteatterin sali ja tässä on tällä kertaa katsomo näin päin. Täällähän vaihtui tämä katsomo aina, että välillä toisella seikustalla ja välillä toisella. Nyt me ollaan tällä tavalla täällä parven alla. Tuolla näkyy tosiaan katsomo, sinne mahtuu noin 60 ihmistä. Jaha. Ja mikä tämän esityksen ikäraja olikaan? Me ajattelin, että joku semmoinen 5 vuotta olisi varmaan hyvä, mutta jos on pienempikin, jo jaksaa istua 2 tuntia katsomassa väliajallisen esityksen, niin voi tulla katsomaan. Jaha, kiinnostavaa. Mitä ymmärsin, että eikö tämä ole juuri äitienpäiväksi aivan mainio esitys? Tämä on ihan mahtava äitienpäiväesitys. Tämä kertoo just paljon siitä, miten se äiti sitoutuu siihen peikkolapseen ja muuta. Niin tämä on kyllä mitä parhain äitienpäiväesitys. Ja ihan vaikka äidille kannattaa ostaa lippu ja tuoda koko perhe tänne. Hyvä vinkki teille. Sitä paitsi tiedätkö, mitä me tarjotaan, jos nyt äitienpäivä, niin kakkukahvit kaikille kävijöille. Kyllä. Jee, täällä on niin kivaa täällä töissä. Niin. Ja ne nuketkin saa. Niille tarjotaan kanssa. Kaikki nuket saa kakku. Mahtavaa. Joo. Pääsisinkö minä johonkin rooliin? Minähän satun olemaan myös nukke, jos et Katsotaan tietty me voitaisiin kysyä tuossa lipunmyynnistä, että olisiko siellä vaikka jotain puuhaa sillä, että sieltä voisi aloitella sitä hommaa. Olen kuule aina halunnut näyttelijäksi. No sitä voidaan katsoa sitten tuonnempana sitten, että jos löytyisi joku sopiva rooli. Ihana. Kiitos. Kiitos. Kiitos.